on Kalle Lindroth. Hän on Iida Pauli ja vuoden tulokkaassa. Olemme vuoden tulokas. Mitä tämä ehdokkuus merkitsee teille? No tosi paljon. Just ollaan juteltu siitä, että me ollaan kummatkin oltu ennen ehdolla, mutta enemmän sitä kirjoittamiskautta, että muille ollaan tehty biisejä ja sitä kautta oltu ehdolla. Mutta tuntuu se niin erityiseltä, että tämä oma proggis on noteerattu tällä tavalla. Kyllä se nöyräksi vetää. Haluatteko kertoa vielä teidän vuoden 2017 kohokohdat? Keikat, kaikki keikat on ollut ihania ja se on jäänyt ehkä päällimmäisenä mieleen se, että miten saa niin suoran yhteyden kaikkiin tyyppeihin, jotka meidän musaa kuuntelee ja myöskin ne, jotka tulee ekaa kertaa keikoille, saattaa tulla joskus keikan jälkeen nykäiseen hihasta ja sanoa, että kyllä nyt tuntui kolahti oikein. Ehkä juuri näin, se yhteyden muodostaminen ja sitten sen yhteyden vahvistaminen sen yleisön kanssa, että tuntuu, että enemmän ja enemmän tapahtuu sellaista vuorovaikutusta ja jengi löytää meidän musaa. Ja se on tosi kiva nähdä keikoilla paljon ihmisiä, jotka tykkää laulaa meidän kanssa, meidän biisejä, meidän mukana. Niin se tuntuu ihan älyttömän hyvältä. Ihan mahdotonta nimetä niin kuin yksittäistä hetkeä, mutta yhteys. Vuoden kohokohta, yhteys. Sitten jos haluatte lähettää vielä jotakin terkkuja teidän faneille. Kiitos siitä, että te kuuntelette meidän musaa. Me ei muuten oltaisi tässä, joten kaikki kiitos kuuluu teille. Niin siis, uusi prokkis ja kaikkea. Sit se on ihan hullu, että jengi vaan kuuntelee meidän musaa. Se on, se on aivan ihanaa. Kiitos teille. Niin ei oltaisi tässä eikä paljon muuallakaan ilman teitä. Ja nähdään ensi keväänä ja kesällä keikoilla.